Ja se on merkki siitä, että sulla on tehty tarpeeksi laaja rotaatio tonne yläkroppaan. Kimi, moi. Yksi tärkeä elementti voimantuotossa on kunnollinen yläkropan rotaatio. Paljon näkee pelaajia, joiden backswingissä yläkroppa ei kierry kunnolla. Vasen käsivarsi menee oikeastaan poikittain ainoastaan tästä keho edestä näin. Kainalot aukee backswingin aikana ja selkä ei todellakaan ole tonne menosuuntaan päin. Helppo drilli lisätä vähän sinne rotaatiota sinne omaa yläkroppaa näyttää seuraavanlaiselta. Tee alkuasento ihan normaalisti. Tän jälkeen päästä vasen käsi irti mailasta. Tee backswingi pelkästään oikealla kädellä. Ja tän jälkeen kurotat vasemman käden kiinni tonne grippiin. Meillä on selkä kääntynyt kunnolla menosuuntaan päin. Meillä on laaja backswingi. Tunne täällä kehon vasemmalla puolella semmoisen mukavan venytyksen. Ja se on merkki siitä, että sulla on tehty tarpeeksi laaja rotaatio tonne yläkroppaan. Tarkista toi oma yläkropan rotaation tilanne ja toivottavasti tästäkin drillistä oli sulle hyötyä.